Certumin asiakkaana sinulla on käytössäsi myös Certumin oma mobiiliapplikaatio. Certum mobiilissa on 2 eri tapaa tehdä rahoituspyyntö. Etusivunäkymässä näet laskutuksen yhteenvedon, josta sinun on helppo hakea tarvitsemasi määrä rahoitusta. Klikkaa Tee nostopyyntö ja valitse summa lisäämällä se rahoituskoriin. Lopuksi paina Tee nostopyyntö. Vaihtoehtoisesti rahoituspyynnön voi tehdä navigoimalla etusivulla kohtaan Lähetetyt laskut. Valitse rahoitettava lasku Rahoita napista. Lopuksi paina Rahoita. Myönteisen rahoituspäätöksen saatuasi rahat saapuvat tilillesi 24 tunnin kuluessa. Voit myös hakea toistuvaa rahoitusta. Certum mobiilissa laskuja voit myös selata niiden laskuvaiheen mukaisesti. Mobiilissa voit maksaa ostolaskut ja tehdä nopeasti myyntilaskuja. Näin teet myyntilaskun Certum mobiilissa. Valitse laskut ja klikkaa oikealla alhaalla plusmerkkiä. Valitse asiakas ja täytä laskuun tarvittavat tiedot. Klikkaa seuraavalle sivulle, jossa voit valita laskun lähetystavan. Voit tallentaa laskun myös luonnoksena. Paina lopuksi Luo lasku. Näin maksat ostolaskut Certum mobiilissa. Valitse laskut ja ostolaskut. Valitse ostolasku maksettavissa napista ja siirrä se maksupalveluun. Certum mobiilissa on mahdollista ottaa kuvia kuiteista ja asiakirjoista kirjanpitoa varten.